Morjens, ui, se on taas se päivä, että on Cinema Drome, eli olen matkalla Pirkanmaan elokuvakeskuksen elokuvateatterin Niagaraan, ja tänäänhän on Cinema Drome Limited Edition Part 2 -festivaali. Ja koronan takia tää on taas vähän rajoitettu festivaali, että paikkoja on rajoitettu määrä, mutta ei se mitään, täällä on kolme hyvää leffaa, elikkä ensimmäisenä on House on Sorority Row, vuodelta 1982, ja sitten toisena on James Bryanin, eli mies, joka ohjasi Don't Go in the Woods Alone, hitti-elokuva The Executioner Part 2, se on mulle ainakin se illan pääfilmi. Sitten viimeisenä on Luigi Bacellan filmi, 73 vuodelta italialainen kauhufilmi Devil's Wedding Night, mikä mulla on DVD:nä, ja muistaakseni se oli sika tylsä, mutta ei se mitään. Nyt se tulee nähtyä sitten oikein isolta kankaalta. Ui, mennäs kattoon, mitäs tapahtuu. Mitä olette mieltä leffasta? Se oli vähän semmoinen sillisalaatti, sanoisin. Siinä oli vähän kaikki. Niin sillai elokuvatekijät on ilmeisesti kattonut niin tuo aiheisia elokuvia. Joo. Niin kaikkien näköistä ympätty vaan yhteen. Joo. Joo. Vähän ehkä semmonen, tiedätkö, aika keskinkertainen tommonen slasher-elokuva. Siis siinä oli kaikki justiin, ja niin kuin siis ehkä väkivallan osalta ei mitään erikoista, tiedätkö. Ei. Se oli niinku kaikista mahdollisista välineistä tappona toimii. Niin. Kävely. Kuin tylsä voi olla kävelykeppi. Mut sitä käytettiin kyllä niinku sellainen mielikuvituksellisesti. Niin. Se menee päällä, sillä vedetään kaulakat. Joo, siis mä mietin tuossa, kun elokuva kuluu, että niinku, siis koita oikeassa elämässä työntää kävelykeppi jostain ihmisestä läpi. Niin, älkää kokea kotona. Niin, älkää koittako, mutta siis vois kuvitella, että ei se menisi. Et sä pysty työntämään kävelykeppiä kestää ihmisestä läpi. Niin. Ja, no joo, oli siinä niinku aika semmosia, no, savisen näköisiä efektejä oli välillä. Käteen niin kuin tuikattiin se kävelykeppi läpi, niin se ihan selvästi oli mua valumahasta tehty. Itselle jää just se, kun se kävelykeppi vetää se kaulaa katsoa. Niin. Joo, se ei itselle. Mä katsoin niin kuin sellainen, että onko noin käynyt jostain lähimarketin, vaikka jotain kanaa ja vetää niin just kanaa. Just jotain niin kuin vauvaruokaa, bonaa pistetty vähän siihen. No niin, vedä se, kukaan ei huomaa, kun leikataan tää nopeasti vaan. Niin kuin, joo, aika keskinkertaisesti efekti, mutta tavallaan ehkä se, siinä oli jotain ihan mielenkiintoisia juttuja, varsinkin se Final Girl, kun se näki niitä hallusinaatioita. Joo, että se oli vähän semmonen, että mitä ihmettä nyt tapahtuu, niin. Että se istutetaan siellä tuoliin, niin. Sit lähtee semmonen ihmeellinen, siis se oli jotenkin joku semmonen, ei tämän sirkusmusiikki ollut, mutta semmonen ihmeellinen, joo. Joo. Lähtee soimaan. Joo, siis loppukohde just niinku hapantui huomattavasti se elokuva, että lähdettiin vähän sinne. Joo. Siis, olisi ehkä enemmän tuommoista kaivannut, niin se olisi tullut vähän uniikimpaa touchia, mutta tai muutenkin se, kun se lääkäri, niin kun siinä, ne ajaa sinne talolle takaisin, niin yhtäkkiä sellainen, hei hetkinen, niin. Niin. Minä niin. Nyt rauhoitan sinut. Niin, aivan, joo. Ja sitten loppuun, ihan niin kuin viimeinen kuva oli kyllä vähän semmoinen, tiedätkö, että onkohan niillä niin kuin rahat loppunut keskellä? No. Kyllä tota niin kuin, no en mä tiedä, onko sitä nyt, ei nyt viitti spoilata, mutta siis ihan kun se jäisi kesken koko leffa. Jotenkin niin. Niin kuin mietitty, että ehkä saamme jatkoa. Niin. Ja, niin kuin be continuous. En ole kyllä kuullut ikinä, että olisi House on the Sorority Row 2 ollut. 3/5, mun mielestä ihan hyvää no. Käppää. Joo. Niin viihdyttävä elokuva, että ei joo. Tietenkään mitenkään. Entäs Pulivääppeli? Se on se 2.5. Joo. Kyllä se nyt kattoo, mutta ei sitä nyt sillain niinku, et odota tai mitenkään sillain niin, et just sillain, et tämä elokuva minun täytyy nähdä. Niin, että pitäis uudestaan nähdä, en mä kautta kyllä. Ei. Joo, näin. Vaan niin, just niinku tämmönen, et tämmösen elokuvatapahtumas. Just, just se, että jos sä oot about nähnyt kaikki muut tän kaltaiset elokuvat, niin ne. Anna palaa, kato ihmeessä. Joo, sitä mäkin mietin, että jos tota yksin kattois kotona, niin sitä menis niinku vielä enemmän pois. Mä ehkä antaisin ehkä 2.5, siis siltä näitä on nähty niin paljon kyllä oikeesti. Ei se niinku, sinänsä se ei ollu niinku ei huono. Ei huono.
kyllä se katto. Mutta ei erityisen hyvä. Mm. No. Ei mitään. Mennään hei, kuulkaa seuraavaksi katsomaan James Bryanin motherfucker, niin toi filmi toi The Executioner Part 2. Ja ykköstä ei ole. Executioner Part 2. Mitä tykkäsi, Mr. Jere, tästä? Olihan se vähintäänkin saatana hölmö elokuva, mutta hyvällä tavalla hölmö. Entäs, puli vääpeli? Täysin pölevästi elokuva, mutta kuten sanottu, niin hyvällä tavalla. Joo. Siis nää on just näitä tää James Bryanin leffoja, eli siis Don't Go in the Woods Alone -ohjaajan leffoja. Ja siis... Eikö se olisi sinun ohjaaja? Esimerkiksi siinä oli tämä... Heti elokuvan alussa oli se poliisiauton vilkkuvalot, mitkä tuli sinne kujalle, ajoivat suoraan sitä aitaa vasten, niin se sama kuva käytettiin, joo, mutta vaan zoomattuna ainakin 4-5 kertaa, joo, elokuvan aikana. Ilotulit. Sangen. Joo, ei sinne niinku mitään järkeä. Siis... niinku, elokuvan niinku suurimpia highlightteja oli nämä... Kun tämä executioner menee tappamaan, niin tunkee... Niinku käsikranaatin. Vaatteiden sisään. Sitten sieltä tulee aina se stalker-räjähdys. Tolkuttoman hauska elokuva. Ja siis, kun mä katsoin sitä elokuvaa, niin mietin koko ajan, että mikä tuossa elokuvassa voi olla kömpelöinen osa-alue. Että onko se tämä leikkaaminen, minne tulee koko ajan jotain freimejä jostain ihan vääristä kohtauksista? Niin. Vai onko tämä niin tää näyttely, joka on siellä välillä, katsotaan kameraan niin näin, tälleen näin. Vai onko se niin siis käsikirjoitus, mikä on koko ajan, niin kuin, vaan, koko ajan entistä hämmentävämpää? Mm. Että sinulla on 3 tuntia aikaa. Niin tehdä mitä? Ei se sanonut sitä. Kun mä mietin sitä, okei, siis tää on part 2 ja ykköstä ei ole olemassa. Ei. Voiko tämä niinku olla oikeasti joku vitsi tää koko elokuva? Koska siis mä luulin, että tää on niinku tehty siis rahastamaan The Exterminatoria. Eli... koska niinku, tää on selvää niinku hengen heimolaisuutta tässä. Joo, on. Joo, ja vähän sama nimikin. Niin. Aivan vitun loistava. Siis parhainta roskaa, mitä löytyy maan päältä. Tiiä, mitä mä missasin, kun mä en ole nähnyt ekaa osaa vielä. Niin. Kuule, semmoista ei ole olemassakaan. Eli se tekee tästä vielä hauskemman, kyllä mun mielestä kyllä. Mä olen ollut aikaisemmin täällä katsomassa toi Don't Go Into the Woods, joka on siis samalta. Saman ohjaaja. Ja me just isästi tutkittiin, niin hänellä on ilmestynyt 2016 elokuva, mikä on kuvattu 90, mutta on ollut kadoksessa pitkään aikaa. No. Mä saman tien koitin etsiä sitä, että me päästäisiin katsomaan sen. Sehän varmaan tarkoittaa Lady Street Fighter. Ei. Jungle Trap. Okei, no sitä en ole nähnyt. 2016, joo, mutta sitä ei löydy oikeastaan mistään, joo. Mut joo, mä ehdotin Tomille, siis toi Lady Street Fighter oli saatavilla, ja se on pakko nähdä. Joo, se on niin... sittenkin on jatko-osa. Niin on. Se on niinku ihan sama filmi. Se on ihan sama filmi. Mutta joo. Mä tykkäsin tois Executionerissa siitä, että niillä oli aluksi sillä tällä niinku oman käden oikeuden jakajalla oli se huppu, mutta sitten ne varmaan katsoi niitä päivittäisiä niin deilejä ja tajusivat, että se näyttää vaan helvetin tyhmältä, ja ne otti sen vaan pois. Niin tämä aluta, ne on saattanut kuvata ne, missä se huppu päässä, niin kun, ehkä niin kun täyttökuvaksi, että kun ei saakeli meidän leffa on liian lyhyt. Se ei olisi James Bryantille mitenkään erikoista. Ei tosiaan. Se oli se pyörätuolikaveri. Joo. Sille käveltiin mettässä vaan 1.5 tuntia melkein, eikä tapahtunut niinku yhtään. Tässä ei ollut kyllä niin hyvät musiikit kuin Don't Go in the Woods Alone. Joskin oli tässäkin aika hyvät. Oli joo. Ei siinä ole kyllä. Joo. Ootteko seuraava vielä tulossa katsomaan? Ollaan. Noniin, eiköhän mennä siihen. Ilta on loppunut ja viimeisenä oli Devil's Wedding Night, oli sitten se päätöselokuva. Ja sehän oli italialainen elokuva vuodelta 1973, jonka on ohjannut roska-elokuvan ekspertti Luigi Pazzella. Elikkäs tämä mies, joka on tehnyt muun muassa Beast in Heat-filmi ja lukuisia sikapaskoja italialaisia sotafilmejä. No, tämä elokuva kertoo sitten kahdesta veljeksestä, jotka meni Draculan linnaan sitten etsimään jotain sormusta sitten. Mutta sieltähän ei semmoista heti löytynyt, vaan löytyi tämmöisiä vampyyrinaisia sitten. Ja sitten alkoi tapahtua, kyllä. Hyvin tyypillinen italialainen kauhuelokuva. Nimenomaan tämmöinen kauhuelokuva, missä mennään linnoissa. On Draculaa, on linnaa, on lepakkoa, on kaikki mahdolliset kliseet. On typerästi virnuileva palvelusmies, mikä herätti paljon hilpeyttä katsojissa, eikä syyttä. Se oli tosi kyllä hauska ilmestys. Ja
siis typeriä cheesejä, tämmösiä salama-efektejä ja yleensäkin niinku tosi huonoja efektejä tässä elokuvassa riittämi. Eli niin kuin sanottu, hyvin, hyvin tyypillinen italialainen kauhuelokuva tältä aikakaudelta. Niin hyvässä kuin pahassakin. Eli siinä oli paljon tämmösiä cheesejä hetkiä ja paljon tämmösiä myös tylsiä hetkiä. Eli niin kuin vähän liikaa haahuilua. En tiedä, kauan toi kesti, mutta kyllä se välillä pitkältä tuntui monessa kohtaa, että ja olin varautunut tähän, koska minultahan löytyy Godered DVD. No, jos mun tähtiä nyt pitäisi antaa, niin mä sanoisin, että 2 tai 2.5, eli saman verran mitä tolle annoin tolle tonne The House on Sorority Row. Näin todellakaan samankaltaisia filmejä, mutta niin kuin, no, eri lailla hyvät ja huonot puolensa on näissä kummassakin sitten. Joo. Et semmonen ilta oli kyllä, ja tämähän oli tää ainoa näistä Cinemadromen tämänkertaisista filmistä, mikä tuli 35-milliseltä filmiltä, ja sehän on aina ihan mielenkiintoista. Onhan ne aika ruotoinen printti oli kyllä, että, ja Kelan vaihdot oli erittäin rosoisia. Mutta nää oikeastaan vaan lisää siihen sitä hauskuutta. Kyllä kaikki, joka on tommosia kattonut, tietää mistä puhun. Ne muut 2 näytöstä oli DCP:itä. Ja täytyy sanoa kyllä, että tällä kertaa kyllä Cinemadromen yleisö oli kyllä eniten mukana ehkä. Tai ainakin vähän aikaan oli näin iloinen yleisö, eli siis hilpeästi naurettiin monessa elokuvassa. Ja niin jokainen filmi sai jopa uploadit sitten lopuksi. Että niin kuin, lieneekö tää tämmönen korona-ajan niukkuus tämmöttäisessä tarjonnassa, vai oliko nää oikeesti vaan katsojien mieleen tällä kertaa, niin menee tiedä. Mä veikkaan jälkimmäistä kyllä. Mutta siltä osin niin kuin oikein hyvin onnistunut ilta. Toivottavasti tää tauti alkaisi hellittää ja tämmösiä tapahtumia rajoituksia voitais purkaa, koska se on tosi hankala tilanne tämmöselle pienelle festivaalille, kun joudutaan tosiaan niin kuin rajoittaa näitä katsojapaikkoja, koska jokainen katsoja on tärkeä, koska niin kuin aika marginaalista kamaa esitetään ja kuitenkin, että niin kuin rahaa siihen tarvitaan, että tämmöiset tapahtumat yleensä ei saa kauheasti yhteiskunnan tukia tai mitään semmosia, että näin. Että muistakaa supportata paikallista pienelokuvatapahtumaanne, jos siellä semmoisia on. Cinemadrome palaa varmaankin siinä sitten. Vaikea nähdä, että näitä rajoituksia pudettaisiin vielä tämän vuoden puolella. Mutta eiköhän palata sitten vielä sitten niin kuin tähän 20-vuotisjuhlanäytöksen. Ja se olisi siinä Halloweenin tietämillä. Todennäköisesti näin tapahtuu. Ei mitään, mä oon kävelemässä kotia kohti. Tampereen yöelämä on tällä onneksi täällä kaupungin täällä puolella vähän hiljaisempaa kuin tuossa keskustassa. Niin täällä pystyn nauhoittamaan tämän loppuhuipennuksen siitä. Kiitoksia katsojille ja palataan aiheisiin. Moro!